No niin, huomenta vaan. Tuli nukuttua pirun huonosti. Nyt tuntuu jo, että on iso kurkku kipeä. Mennään jo ääni, vähän mennään, on vähän sellainen olo ja nuha ei mennä taittua millään. Ja tossa pitäisi kohta mennä, kohta kello tulee ihan. Näillä näkymin kello tulee kohta 8 ja kello on. Nyt. Se tarkentaisi ton. Vitsi sitä kameraa, kun tää ei tarkenna. Se on ton verran kello. Tossa ja toi nyt vähän kiirehtii edellä toi kello tossa, mutta oikeesti sisälämpötila on ton verran, mutta toi vähän kiirehtii minuutin ehkä, niin joo. Kello olisi ihan kohta, tulee 8 ja mä käyn tänään kipasin hakeen tälle 2 päivälle torstaille ja perjantaille sairaslomalappua, että vois sitten tässä kotona sairastaa tän nuhan pois. Mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa hyvä tulee niin sanotusti. Että kyllä, on tästä jo sairasteltu tosta viime sunnuntai-illasta lähtien on sairasteltu, että kyllä. Joo, ja ulkonakin olisi niin hieno, tai on siellä nyt aika hyvä ilma. Tuntuu, että siellä olisi taas semmoinen vähän keväisempi ilma nyt, että ilmassa, joo, ilmakin alkaa muuttua taas semmoiseksi kunnolliseksi. Vähän on pilveä nyt enemmän, mutta muutenkin on semmoinen aika keväinen ilma olisi nyt, mutta harmi kun ei pysty liikkuu, ettei tule enempää kipeäksi sitten, tässä tuntuu jo tosi kipeiseltä ololta, että täytyy laittaa kahvia, että jaksaa tässä aamulla. Ja tossa sitten jossain vaiheessa kipasta sinne lääkärissä käyntiin tai terveydenhoitajan juttu sillä, niin saa sitten tämän 2 päivää sairaslomaa. Mä tässä jatkan kahvin juontia kohta ja tämmöstä, niin jatketaan taas näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tässä on aamun tunnelmi.